Mitä ihmettä sä oikein teet? Kattele TVT, syö perunalastia. Olisiko liikaa pyydetty, että ahtaisit kupuusi jotakin sellaista, mikä ei pidä yläpäässä tuommoista hitomosta mekeliä? Hetkinen. Harmi paikka, kun nyt ei oo muuta kuin tää yöjännäri. Entäs sitten? Mitä tekemistä sillä on perunalastien kanssa? No sitä vaan, että yöjännärin aikana meikäläinen syö aina perunalastuja. Kotimaisen viihteen aikana suklaata. Ja sitten taas urheiluohjelmien aikana mä lentäisin nakkisämpylät ja olutta. Hyvä on. Sinä tulit minun kotiini löhömään. Sinä syöt jääkaappini tyhjäksi 2 kertaa päivässä. Sinä makaat minun makuuhuoneessani. Mutta perunan lastuja sinä et täällä syö. Tuliko selväksi? Ja tuoko nyt on sitä niin sanottua isän rakkautta? Minä en ole sinun isäsi. Eikä vapaaehtoisesti mitään sukua sinulle. Et niin, mutta oletettavasti isänelle vieressäni viattomasti makaavalle naishenkilölle, joka syvää onta nyt julmasti ja sydämettömästi haluat häiritä. Miten niin minä? Kai tuo sinun rouskuttelusi häiritsee häntäkin. Ei, kun just päinvastoin. Katsopas nyt. Mitä tapahtui? Mikä ääni se oli? No, kiitos näin. Hiljaa nyt, isät, et häiritse Uunoa. Onko se aina tommonen yötouhuja?